Hämeenlinnan pallokerho tuli Tampereelle vahvalla asenteella. Tapparan valmennusjohtoa hämeenlinnalaisten uho ei kuitenkaan hämää. Ottelua pelattu runsaat 5 minuuttia, kun Ari Haanpää vie kotijoukkue Janne Ojasen syötöstä 1-0 johtoon. Avauserässä ei muita osumia nähdä, sen sijaan HPK:n peli alkaa kulkea. Painopiste siirtyy Tappara päätyyn. Yhtään ei helpota Janne Ojasen 2-minuuttinen. Erik Kakko laukoo viivasta ja Aleksander Andrievski tasoittaa lukemat, kun ottelua on pelattu 31-56. Erän lopussa sama mies on asialla toistamiseen. Nikon syötöstä Andrievski tekee vieraille 2-1 ja yllätystä kypsytellään. Kolmas erä alkaa dramaattisesti. Jalo pääsee tilanteeseen ja Ilpo Kauhanen torjuu heittämällä mailansa. Seppo Mäkelä ei epäröi. Rangaistuslaukaus ja Niklas Hede. Hieno harhautus tehoaa Kauhaseen ja HPK johtaa 3-1. Vaikka erää jää jäljelle vielä 16 minuuttia, on Tappara tänään yllättävän vaisu. Yläputkea lähemmäksi ei kiekkoa saada ja näin HPK ottaa itselleen kotiedun 3-1 voitolla. Tuntuu siltä, että tänään jatketaan siitä, mihin eilen jäätiin Tampereella, sillä kun HPK:n Toni Virta ja Tapparan Derek Meyer istuvat 2 minuuttisiaan, on tilaa pelata ja HPK:n valkovenäläinen Aleksander Andrievski vippaa jo ajassa 2.44 isännät johtoon Jani Nikon syötöstä. HPK on aloittanut pelin vauhdilla, eikä ole antanut kirvesrintaisille tilaa pelata juuri nimeksikään. Edellisestä maalista on kulunut vain vajaat 0.5 minuuttia, kun nopealiikkeinen Niklas Hede iskee taas vastahyökkäyksestä Kai Raution ja Jari Kauppilan esityöstä 2-0, joka on myös erätulos. Jos HPK hallitsi avauserää, niin toinen erä on kulkenut Tapparan tahdittamana. Pekka Laksola kavensi ensin ylivoimalla ja tässä Aleksander Parkov karkaa ja tasoittaa 2-2 ajassa 25-43. Ja Tappara tulee ryminällä. Se pelaa nyt vajaalla, mutta Derek Meyer pääsee kuin varkain läpi 2-3. HPK ei lannistu. Toni Virta ja Niklas Hede pohjustavat ja puolustaja Tom Koivisto on nyt asialla. Joten 2 erän jälkeen maalit ovat 3-3. Miten nyt kolmannessa erässä lähdetään tasatilanteesta? Tää vaan pelata vaihtokerrallaan painaa täysillä, että ja auta miettiä menneitä. Kolmas erä alkaa taas Andrievski Soulla. Tämä pitkä kolossi purjehtii maalille. HPK johtaa 4-3. Tästä Tappara ei enää nousekaan ja niinpä Jani Hassinen sinetöi HPK 5-3 voiton. Näin HPK johtaa puolivälieriä otteluvoitoin 2-0. Ottelu alkoi todella vauhdikkaasti. Vajaan 2 minuuttia pelattu, kun Derek Meyer iskee Tapparan 1-0 johtoon. Kaikesta näki, että Tappara lähti otteluun todella vahvalla latauksella. Kyllä, kun katsoi nuo ilmeet jo alkuverryttelyssä, niin tiesi, että Tappara tulee kyllä tunnepuolta olemaan valmiina. Ja tässä kaikki natsas ja monta kertaa nämä asiat kulkee käsi kädessä. Et kun olet valmistautunut tuohon otteluun hyvin, niin kiekko pysyy mukana ja maaleja tulee. Ryykko on vain 16 sekuntia edellisestä, vie Tapparan jo 2-0 johtoon. Ja kauan ei tarvinnut odottaa Tapparan 3. maalia. Sen tekee upean yhdistelmän jälkeen Janne Ojanen, kun Valeri Krykkon katkaisee HPK-laisharasyötön ja siirtää kiekon tyhjään paikkaan Janne Ojaselle. Tässä oli Krykkovi Ojasen yhteistyö tuossa karvaustilanteessa ja tämä on se tyyli, millä Tappara karvaa ja vähän vastaavalla tyyllä HPKkin karvaa. Nämä aika identtiset nämä joukkueet tänne keskialueen pelijärjestelmän suhteen. Ja Tapparan mylly jauhaa. Tässä taidokas haltuunotto, kova laukaus tuonne ränni ja Meyerin sai sen haltuun ja nopea kääntö Ojaselle, joka on tunnettu tuosta suoraan syötöstä laukauksessa. Janne Ojanen tekee illan toisen maalinsa tolpan kautta Tapparalle 4-0. Sitten pelaa Tappara jälleen ylivoimalla. Koivisto jäähyllä ja Meyer puolestaan nyt maalintekijänä. Salaman nopea lyöntilaukaus numerot 5-0. Ja tässä tää Laksolan suoraan syötöstä jatko, niin tää on aika mestarillista pelin lukua. Tiedetään mitä tapahtuu, kun kiekko saadaan. Sitten HPK:n ykköstaistelija Timo Peltomaa saa kiekon hienon Mika Kanniston syötön jälkeen.
ja painaa kiekko väkisin Tappara maaliin. Ja vähän lohtua hämeenlinnalaisleiriin, numero tässä vaiheessa 5-1. Tässä nähdään, Tinke Peltomaa tulee härkämaisesti tää näin jalka eteen suojaa tuon Tapparan pelaajaa, että se ei pääse lyömään tuota kiekkoa ja itse vahvasti vaan maali eteen. Ja tämä ensimmäinen erä käytännössä ratkaisi ottelun, sitten kaunistelee Tappara. Harri Laurilan upea syöttö ylivoimapelissä Aleksander Barkoville ja numero tässä vaiheessa 6-1. Ja tässä tämä hämäys, tämä pieni mailan nosto. Maalivahti ei voi tietää mitä tapahtui ja tossakin maalivahti odotti laukausta. Erä viimeisellä minuutilla siirtävät Maier ja Barkov kiekon Ari Haapäälle. Ja Haapään upea ohjaus ohi Rosenbergin numero jo 7-1. Haapää pelaa hyvin maali edessä ja tossa nähdään kaksi HPK-pelaajaa maali lähellä, mutta kumpikaan ei merkkaa Haapäätä ja näin ollen maali. Aleksander Arjevski saa kiekon kesken Tapparan ylivoimapelin. Puolimaton syöttö Tapparalta Andrievski maalille ja loppunumerot alivoimamaalilla Tapparalle 7-2. Tilanteesta 4-1 johtoon. 2-1 lämmää Erik Kakko. 3-1 maalista vastaa toinen puolustaja Jani Nikko. 4-1 maali on alivoimamaali. Yksi kaukalon raatajista Timo Peltomaa polkee karkuun ja jatkotilanteesta tänään 3 maalia ampunut Jarkko Saviokin livauttaa tilanteeksi 4-1. HPK voittaa siis lopulta 7-1 ja kohtaa ensi tiistaina alkavissa välierissä Jokerit. Toinen välieräpari on TPS Lukko. Minkälaisin eväin lähditte viimeisen erään, kun johto oli selvä? No kyllä me lähdettiin tietysti pelaamaan tuloksesta, että pidetään sitä johtoa ja alussa ehkä kuten arvattiinkin, niin Tappara painosti siinä, mutta hyvin saatiin pidettyä oman pää puhtaana ja pari sitten helpottavaa maalia siihen loppuun vielä. Seuraavaksi tulee välierässä vastaan Jokerit. Onko se ylitsepääsemätön seinä? Ei missään nimessä. Ei tässä sarjassa olekaan semmosia.